Et siinä, missä monessa maassa on tunti koululiikuntaa joka päivä, niin meillä on se vuosiasteesta riippuen 2 tai 3 tuntia viikossa. Ja kun yksi oppitunti tulkitaan niin, että se on 45 minuuttia, eli suomalainen koululainen on liikuntatunneilla 90 minuuttia viikossa, josta 30 minuuttia menee siirtymisiin, pukeutumisiin, järjestelyihin. 60 minuuttia ollaan salissa tai kentällä, ja jos on oikein hyvä tunti, harvinaisen hyvä tunti, niin se on aktiivinen puolet ajasta. Eli suomalainen koululainen liikkuu viikossa liikuntatunnilla 30 minuuttia, niin sen ymmärtää kaikki, että sillä ei ihmeitä saada aikaan. Houkuttelevaa, laadukasta, arvostettua, ihmislähtöistä urheilua yhdessä rakentaen. Syttyen ja sytyttäen rakennamme tulevaisuuden onnistujia suomalaisessa urheilussa. Se on pelin henki. Meidän urheilu, loistamme yhdessä. Tervetuloa Pelin henki podcastiin. Meillä on tämän jakson aiheena monipuolisuus valmennuksessa. Vieraana meillä on paras mahdollinen asiantuntija, liikuntatieteiden tohtori ja valmennuksen asiantuntija Sami Kalaja. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitos kutsusta. Hienoa olla täällä. Ennen kuin lähdetään ihan aiheeseen kiinni, niin saadaan vähän asiayhteyttä. Miten susta tuli valmentaja aikoina? Hyvä kysymys. En mä sitä koskaan ole pohtinut. Mä jotenkin tietysti aina pyörittiin urheilupiireissä ja me asuttiin siinä liikuntatieteellisen tiedekunnan rakennuksen vieressä, että kaikki päivät pyörittiin siellä liikunnalla ja nähtiin niitä ihmisiä, niin siihen vaan kasvoja ajautui. Mitkä oli sun lajeja silloin alkuvaiheessa? Mulla on ollut monia eri lajeja. Mä oon harrastanut vähän kaikkea, mutta ehkä niitä ensimmäisiä oli, no ihan eka oli uinti, joo. Mutta telinen voimistelu oli semmoinen yksi laji, minkä pariin mä sitten myöhemmin ajauduin valmentajanakin. Sanon ajaudun, koska liikunnalle meni opiskeleen ja halusin opiskella tennis- ja squash-valmentajaksi, mutta tiedekunta ei pystynyt tarjoamaan opetusta niissä lajeissa, niin sitten mut ylipuhuttiin voimisteluun ja sitten mä vähän niin kuin jäin sille tielle. Puhutaan siitä lisää varmaan myöhemmin myös tässä keskustelussa, mutta aloitetaan vaikka sillä, että kun puhutaan monipuolisuudesta valmennuksessa, niin yritetäänkö vähän tähän alkuun määritellä sitä, että mitä monipuolisuus on? Miten määrittelisit tämän käsitteen? Tämä on siinä mielessä hankala, että helposti lähdetään pilkkomaan atomeiksi jotakin, mikä on oikeasti kokonaisuus. Ja musta me tehdään väkivaltaa valmennukselle, jos me keinotekoisesti erotetaan siitä fyysinen valmennus ja psyykkinen valmennus ja sosiaalinen ulottuvuus, motorinen ja näin edespäin. Mutta ehkä semmoinen keskustelun jäsennyksen kannalta voi olla ihan hyvä pilkkoa sitä. Niin kyllä monipuolisuus, niin ja yksi semmoinen tärkeä linjanveto on monipuolisuus versus monilajisuus, että ne voi olla, harjoittelu voi olla, valmennus voi olla monipuolista yhdessä lajissa tai se voi olla yksipuolista useassa lajissa. Että nekin on toisiaan lähellä olevia, mutta kuitenkin eri käsitteitä. Mä uskon, että toi menee aika monelta sekaisin. Joo, mutta jotenkin jos näitä ulottuvuuksia, fyysinen, psyykkinen, sosiaalinen, pistäisi janalle, niin kyllä monipuolisuus tarkoittaa sitä, että siellä janalla liikutaan eri ääripäissä ja siinä keskellä. Jos nyt ajattelee vaikka fyysistä, että voi olla janan toisessa päässä kestävyys ja toisessa päässä nopeus, niin monipuolinen harjoittelu sisältää molempia näitä elementtejä. No nyt kun otit fyysisen monipuolisuuden esiin ja vaikka on samaa mieltä siitä, että sitä on todella vaikea nyt osiin jakaa tätä käsitettä, niin jutellaan kuitenkin siitä hetki. Tuleeko sulle mieleen mitään pitkältä uralta jotain tarinaa tähän fysiikkatreeniin liittyen ja monipuolisuuteen liittyen, jossa sä oot nähnyt tai itse kokeillut jotain asiaa, joka on toiminut, tai sitten toisinpäin, joka ei ole sitten ehkä toiminut sitten, miten sä oot ajatellut, mutta oot siitä oppinut jotain, niin tuleeko sulle jotain mieleen? Mulle tulee päällimmäisenä mieleen viime viikko, jolloin oli Kisakalliossa, oliko se toissa viikko, niin kansainvälinen taitokonferenssi. Ja siellä meidän menestynein alppihiihtäjä Tanja Poutiainen-Rinne piti erinomaisen alustuksen omasta urastaan. Ja Tanja kertoi, että sen
ohella, että hän oli aika paljon tai erittäin paljon suksilla. Muun muassa isä veti moottorikelkan perässä pikkutyttöä, joka oli suksilla, niin hän harrasti jalkapalloa, pelasi Ropsin naisten joukkueessa ihan koko kilpauran ajan ja vielä sen jälkeenkin. Hän harrasti grönlantilaista köysivoimistelua, missä tehdään puitten väliin pingotetulla köysillä rekkiliikkeitä, kippejä, kiintopyöräydyksiä, kieppejä ja niin edelleen. Hän harrasti alamäkipyöräilyä, hän harrasti rullaluistimilla temppuilua. Kaikkea tuommoista, mitä ei ihan ekana ajattele, että kuuluisi niin kuin alppihiihtäjän valmentautumiseen. Mutta lopputulos kuitenkin 17 vuotta maailmankappia, olympiahopeaa, 3 maailmankupin kokonaiskilpailun voittoa, 30 Suomen mestaruutta, niin kyllä se vaan niin kuin hiljaiseksi vetää. Joo, siis aivan käsittämätön menestys. Mutta nyt kun päästiin tähän aiheeseen, niin hypätään siihen vähän vielä syvemmälle niin kuin siirtovaikutukseen. Joo. Siitähän Joo. tässä varmaan Joo, oli kysymys. Se on mielenkiintoinen. Siirtovaikutus on varmaan se yksi vahvimpia perusteluja sille, miksi monipuolisuutta. Eli siirtovaikutus on sitä, että joku asia vaikuttaa positiivisesti johonkin toiseen asiaan. Ja Eli nyt jos Tanjan ollessa kyseessä alppihiihto, kierrät keppejä, niin kaikki tämä, mistä sä mainitsit, niin siirtyy jollain tavalla siihen, että se suoritus paranee. Joo, ja monikin asia siirtyy. Siinä esimerkiksi dynaaminen tasapaino, kyky hallita painopisteen sijaintia suhteessa tukipintaan liikkeessä. Ihan varmasti sama juttu polkupyörän päällä kuin alamäkeen mettässä mentäessä kuin mitä suksilla rinteessä. Sitten tämä, että mennään kovaa vauhtia eteenpäin ja puhutaan tämmöistä optisesta virrasta, eli mitä näköärsykkeitä tulee. Maisema vaihtuu, vilisee silmissä kovaa kyytiä. Niin Tanja itse sanoi, että hän oppi lukemaan tilannetta, oppi ennakoimaan tilannetta, oppi ajattelemaan eteenpäin. Ja siinä, missä pyöräilyssä väistelet jotain juurakkoa, niin Alpissa opit löytämään linjat, millä mennään sitten seuraavalle portille. No sitten psyykkisellä puolella rohkeus, uskallat mennä kovaa, vaikka siellä on näitä riskitekijöitä. Sitä kautta itseluottamus pönkittyy. Et paljon kohtia, jossa löytyy tämmöinen siirtovaikutus. Toki täytyy samaan hengenvetoon todeta, että siirtovaikutusta on myös negatiivista, joka tarkoittaa, että joku asia sotkee jonkun toisen asian oppimista ja tekemistä, mutta yleensä valmentajat pelkää tätä negatiivista siirtovaikutusta, että ei mennä sen takia pelaan padelia, kun se sotkee sen tennislyönnin. Mutta tutkimus osoittaa, että tämä negatiivinen siirtovaikutus liittyy yleensä oppimisen alkutaipaleelle ja se on ohimenevä ilmiö, että siinä on enemmän plussia kuin miinuksia ehdottomasti. Miten sä ajattelet siitä, kun jos pysytään tässä fyysisessä puolessa ja siirtovaikutusasioissa, niin jos on joku peliväline, joku urheilussa esimerkiksi jääkiekossa on maila tai no miksei voimistelussa voi laittaa lisäpainoja jalkoihin tai jotain tämmöistä, niin miten sä ajattelet tästä? Tai golfmaila on niin kuin painavampi maila, ajatellaan niin kuin voiman kautta, niin minkälainen näkemys sulla on tähän ja minkälainen siirtovaikutus siinä voisi olla? Jos puhutaan mailapeleistä, niin mä luulen tai on sitä mieltä, että vahvin siirtovaikutus on havaintomotorisella puolella. Opit seuraamaan katseella liikkuvaa kohdetta, opit ennakoimaan lentorataa, opit näkemään ääreesi näyllä, että vaikka katsot yhteen paikkaan, niin näet sivusilmällä, mitä tapahtuu. Opit liikuttamaan katsetta silloin, kun sitä pitää liikuttaa, tai sitten opit pitämään sen katseen paikallaan silloin, kun se pitää pysyä paikallaan. Tai opit poimimaan metelistä just oikean informaation. Opit louhimaan sitä dataa, mitä ympäristö aiheuttaa, sitä äänimassaa, mitä tulee, ja löytämään sieltä sen tarvittavan informaation. Niin mä luulen, että mailapeleissä toi on se keskeinen. Sitten toinen on tämmöinen taktinen, strateginen, että jos on ajattelee vaikka tennistä ja padelia tai squashia, sulkapalloa, niin kyllä siinä niiden
sektoreiden hahmottaminen, mihinkä se vastustaja voi lyödä ja miten sä omalla sijoittumisella pystyt peittämään niitä tiettyjä kentän alueita, niin se siirtyy ihan varmasti mailapelistä toiseen. Siirrytäänkö keskustelemaan sitten tuosta psyykkisestä puolesta? Sulla tuli sekin tuossa vähän esiin, että Tanja Poutiainen, nyt jos käytetään häntä esimerkkinä, niin uskalsi painaa menemään kovaa. Mutta miten tämmöistä monipuolisuutta, miten sä ajattelet siitä psyykkisestä ja niin kuin henkisestä monipuolisuudesta? Mä näen sen psyykkisen monipuolisuuden siirtovaikutuksen osalta just tommonen, että jotkut tietyt asiat siirtyy. Itseluottamus, rohkeus on yksi, mutta sitten varmaan kyky suunnata tarkkaavaisuutta, kyky sulkea häiriötekijöitä pois mielestä, niin on myös tämmöistä psyykkistä siirtovaikutusta. Mutta psyykkisellä monipuolisuudella valmentautumisessa sinähän on muitakin ulottuvuuksia. Varmasti jaksamiseen, motivaatioon liittyvä ulottuvuus on tärkeä. Jos mä ajattelen omaa valmentajan uraani, niin yli 20 000 tuntia samassa telinesalissa samojen naamojen kanssa, niin kyllähän siinä kuluu jutut ja alkaa pyörimään sama nauha uudestaan, että miten se toiminta pysyisi tuoreena, että sinne jaksasi tulla viikko toisen jälkeen, niin kyllä siinä, että jos se psyykkinen kautta sosiaalinen ympäristö vaihtuu, että se ei ole aina sitä yhtä ja samaa. Psyykkistä monipuolisuutta on myös se, että joskus tehdään asioita omatoimisesti. Joskus ne ohjelmat tuleekin sitten paperilla tai kännykkään ja ei ole se valmentaja siinä. Ja joskus tehdään valmentajajohtoisesti, että totellaan vaan mitä toinen komentaa, että hyvä valmennus on yhdistelmä näitä kaikkia, jolloin se lopputulema on se, että urheilija on tuoreempi ja motivoituneempi ja jaksaa paremmin sitä työtä, mitä pitää tehdä, jos meinaa eteenpäin päästä. Niin sulla oli Telineiden voimistelussa niin kuin Suomen historian parhaimpia voimistelijoita silloin. Onko sulla jotain esimerkkiä, tai varmasti on moniakin, mutta tuleeko sulle mieleen jotain, mikä liittyisi just tähän, mistä nyt puhuttiin, tähän, että tavallaan vähän vaihdetaan olosuhteita ja niin kuin saadaan siitä parempaa tulosta? Joo. Meillä siis Jyväskylän voimistelijoissa oli ainutlaatuinen mahdollisuus saada yksi maailman parhaita miesten telinevoimistelun valmentajia Suomeen. Me saatiin ja vieläpä ihan kustannustehokkaasti Heinz-Dieter Schulze Berliinistä, joka tuli meille valmentajaksi. Ja ennen Heinzin tuloa niin me oltiin harjoiteltu, uskallan väittää enemmän kuin kukaan Suomessa telinevoimistelua. Onko tämä joku 80-luvun loppu, 90-luvun alkupuolta? Joo, Saksan yhdentymisen jälkeen. Joo. Niin me treenattiin keskimäärin yli 30 tuntia viikossa ja jälkikäteen ajatellen, niin eihän siinä mitään järkeä ollut, että yhtenäkin vuonna oli 3 lepopäivää koko vuonna. Toki sunnuntait oli sitä, että me tehtiin trampoliinia, joka ei kuormittanut niin paljon ja meillä oli semmoinen peli tai leikki, että samaa temppua ei saa tehdä kahdesti. Että jos joku hyppäsi jännehypyn trampoliinilta monttuun, niin seuraava ei saanut tehdä jännehyppää, muuten joutui laulukuoroon ja ne saattoi kestää yli 3 tuntiakin. Palauttavat sunnuntai-treeni. Niin, mutta se, että sieltä rupesi tulemaan sitten kolmosvoltteja ja voltteja useilla kierteillä ja erilaisia, mikä oli tietyllä tavalla myös tähän monipuolisuuteen kiinnittyvää. Se oli Tanskanen ja Mönkkönen, eikö ollut silloin? Joo. Ne oli pikkupoikina siellä kulki matkassa sitten, joo. Mutta tämä Heinz kun tuli, niin hän linjasi, että 15-vuotiaan telinevoimistelijan harjoittelusta yli puolet pitää olla muuta kuin telinevoimistelua. Itse en uskonut siihen ollenkaan. Olin sitä mieltä, että nyt mennään kyllä harhaan, että ei tämä näin tule onnistumaan, että voimistelijaksi tullaan voimistelemalla piste. Mutta Heinz piti päänsä ja meidän harjoitteluun tuli sitten koripallon pelaamista, uintia, hiihtoa, kaikkea muuta voimistelun lisäksi sen ohella, että meidän kokonaisharjoittelumäärät väheni. Ja historia sen osoitti, että mies tiesi mitä teki, että tämän jälkeen niin meidän menestyskäyrä nousi pilviin, että Jani Tanskanen voitti maailmanmestaruuden ja
Jari Mönkkönen voitti Euroopan mestaruus hopeeta. Ja näin jälkikäteen ajatellen, niin pitkälti sen johdosta, että se harjoittelu monipuolistui. Toki täytyy muistaa, että kyllähän siinä sitten voimisteltiinkin ja edesmennyt Mika Holopainen teki kyllä upean työn silloin Tanskasen ja Mönkkösen kanssa, mutta yhtä kaikki se oli jotakin semmoista, mitä itse ei oltu aikaisemmin oivallettu, että voimistelija voi tehdä muutakin kuin pyöriä telineillä. Mun nyt pitää haastaa vähän silti, että niinku tämmöiset voimistelut, jota kutsutaan niinku varhaisen niinku erikoistumisen lajiksi, niin eikö siellä kuitenkin pidä niitä toistomääriä tulla riittävästi? Ja sitten ehkä jossain vaiheessa voidaan niinku mennä tämmöiseen lähestymiseen, mitä Heinz oli sinne tuonut vai? Se aivoton tekeminen ei ole paras mahdollinen tapa oppia. Ja yksi, mitä myös Heinz Dieter toi meille, niin oli se laatu. Että hän saattoi typistää 4,5 tunnin harjoitukset niin 1,5 tuntiin, jolloin pojilla oli kova tarve tehdä asiat hyvin, että ne sais sen hyödyn siitä irti, mitä on otettavissa. Että nämähän oli semmoisia salirottia, että ne Mönkkönen, Tanskanenkin, niin nehän piti väkisin poistaa salilta. Ne olisi siellä ollut niin kauan kuin niitä olisi antanut olla. Ja nyt ne joutuu oikeasti keskittymään siihen, että kun niillä ei ollutkaan sitten aikaa määrättömästi käytössä. Et mä en usko siihen, että määrä muuttuu laaduksi. Toki tietty määrä pitää olla harjoittelua, ettei oppiminen vie sen aikansa. Ja varmasti yksilöllistä. Ja yksilöllistä, kyllä. Sitten mikä on se tausta, minkälaisille ärsykkeille on elämässään altistunut, että toi Jari Mönkkönen on mielenkiintoinen siinä mielessä, että hän oli 6-luokkalainen, kun ensimmäisen kerran elämässään tuli voimistelusalille. Että jos oppaita luetaan, niin 5-vuotiaana on jo niin kuin ihan viimeiset hetket aloittaa se määrätietoinen valmentautuminen, ja tämä herrahan osoitti sen ihan vääräksi, että on mahdollista. Ja kun Jarin ja hänen äitinsä Ullan kanssa on keskusteltu, niin Jarin nuoruushan oli hyvin monipuolista. Hän asui Jyväskylässä siinä Laajavuoren rinteen lähellä. Hän kävi siellä suksilla temppuilemassa, freestylia harrasti, kiipeili puissa, metsässä seikkaili, teki kaikkea mahdollista. Ja sen johdosta pohjat oli hyvät, fyysiset pohjat, kroppa kesti kuormitusta, kun oli tehty erilaisia asioita paljon. Se oli sitten jossain määrin vaan niin kuin looginen jatkumo se, että ruvettiin voimistelemaan. Tästä on nyt luontevaa siirtyä sellaiseen aiheeseen, joka on melko suuri haaste suomalaisessa urheilussa ja miksei myös yhteiskunnassa tällä hetkellä, että kun tuohon aikaan niin oltiin metsässä ja kiipeiltiin puissa tai miksei kiipeilytelineissä ja vähän pudottiin ja juostiin ja pyöräiltiin ja muuta, niin nythän kaikki tutkimukset osoittaa, että tämmöistä ei ole ja siis yhtä paljon kuin aikaisemmin, niin sehän aiheuttaa sitten melkoisia haasteita sille, että jossain vaiheessa sieltä kasvaisi näitä urheilijoita myös. Niin miten sä oot seurannut tätä tilannetta, että eipähän niinku liikuta tai kiipeillä puissa ihan hirveästi enää? Joo, tää on surullinen tilanne ja musta oli hauska toi pesäpallosuuruus Jani Komulainen kerran sanoi, että Sotkamossa suurin lahjakkuustekijä nuorella pesäpalloilijalla on vanhempien ammatti. Että jos jompikumpi, isä tai äiti on opettaja, niin se on niin kuin lahjakkuus tekijä numero 1. Ja sitten kun mä tivasin, että no miten niin silloin heillä on liikuntasalin avain. Sitten sinne pääsee sinne saliin. Että tämä saavutettavuus, mihin äsken viittasit, niin on tärkeä asia. Ja onhan niitä surullisia esimerkkejä. Mä muistan Jyväskylässä Nisulan Monttu on semmoinen yksi liikuntakeskus, niin siellä oli piikkilanka-aita liikuntapaikan ympärillä ja kolikkoautomaatti portilla, mistä rahalla pääsi sitten niin sinne urheilemaan, jos vaan niin kuin budjetti kesti sen. Niin onhan se karmeeta, että verovaroilla tehdään tuollaista. Toki tänä päivänä onneksi ei ole enää sitä piikkilanka-aitaa. Joo, ja toihan on aika normaalia monessa kunnassa, että
pääsy kielletty urheilukentille, niin ei se nyt varmasti ainakaan paranna tätä tilannetta. Joo, ja sitten kun sinne päästään organisoituihin harjoituksiin, niin ollaan sitten siinä jonossa ja odotetaan omaa vuoroa ja mitään ei tapahdu. Joo. Ja koululiikunta tietysti yhtenä tässä. No joo, siitä voisi oman podcastinsa pitää. Suomessa on Euroopan unionin alhaisimpiin kuuluva liikuntatuntimäärä viikossa koululaitoksessa. Et siinä, missä monessa maassa on tunti koululiikuntaa joka päivä, niin meillä on se vuosiasteesta riippuen 2 tai 3 tuntia viikossa. Ja kun yksi oppitunti tulkitaan niin, että se on 45 minuuttia, eli suomalainen koululainen on liikuntatunneilla 90 minuuttia viikossa, josta 30 minuuttia menee siirtymisiin, pukeutumisiin, järjestelyihin. 60 minuuttia ollaan salissa tai kentällä, ja jos on oikein hyvä tunti, harvinaisen hyvä tunti, niin se on aktiivinen puolet ajasta. Eli suomalainen koululainen liikkuu viikossa liikuntatunnilla 30 minuuttia, niin sen ymmärtää kaikki, että sillä ei ihmeitä saada aikaa. Ei saada, ei mennä syvemmälle tähän tulevaan sieltä me ei valitettavasti me ei saada apuja tähän ongelmaan. Siirrytään toiseen aiheeseen sitten, eli taitoharjoitteluun, josta sulla on niin todella laaja pitkä kokemus ja tiedät paljon, mitä sä haluaisit siitä nostaa ensimmäiseksi esille? Wolfgang Schellhorn, yksi arvostettu motorisen oppimisen tutkija Saksasta, sanoi kerran, että kaikki identtiset toistot 3. jälkeen on ajan hukkaa. No niin, mitä hän sillä tarkoitti? Hän tarkoitti sillä sitä, että silloin kun me jauhetaan identtisesti jotakin asiaa ilman vaihtelua. Vaihteluhan on, monipuolisuus on laaja käsite, mutta yksi alakäsite sille on vaihtelu. Niin, vaihteleva oppiminen, vaihtelu, joo. Ja silloin jos me tehdään jotakin suoritusta identtisesti, niin silloin me ei jouduta prosessoimaan sitä ongelmaa. Urheiluhan on ongelmanratkaisuja. Meidän pitää saada kiekko maaliin tai pallokoriin tai volttijaloilleen. Niin tämän ongelman ratkaisu tulee työmuistista. Me muistetaan se ratkaisu ja me ei jouduta prosessoimaan sitä. Ja silloin se ei edesauta oppimista. Tämmöinen paradoksi, kun unohtaminen auttaa muistamaan, että kun me tehdään jotain suoritusta, sitten tehdään välillä jotain muuta. Sitten kun me tehdään taas sitä, millä aloitettiin, niin me joudutaan tavallaan palaamaan lähtöruutuun ja pohtimaan, että miten tämä juttu nyt menikään. Ja se on se, mikä auttaa oppimista. Niin se vahvistaa sitten sitä yhteyttä siihen liikkeeseen. Joo, ja evoluutio on tehnyt meistä semmoisia, että silloin kun se aistumus, mikä me saadaan liikkeestä, ei vastaa sitä ennakkokäsitystä, mikä meillä on, kun me lähdetään tekemään sitä liikettä tai suoritusta, niin silloin meidän elimistö kiinnostuu oppimisesta ja silloin se on niin kuin starttinappula oppimiselle. Ja valmennuksen tehtävä on synnyttää tämä ristiriita sen suhteen, mikä oli tarkoitus tehdä, mitä tuli tehdyksi näiden välille. Niin ja valmentajan tehtävä siinä ehkä havainnollistaa sitten. Joo, ja antaa semmoisia tehtäviä, että se asia pikkusen muuttuu tai muokata vähän ympäristöä sille, että se pikkusen muuttuu, jolloin urheilija joutuu adaptoitumaan, sopeutumaan ja sitä kautta hänen taitavuutensa sitten kehittyy. No yritetään löytää tähän joku esimerkki. Tuleeko sulle vaikka jostain suomalaisesta perinnölaista, vaikka keihäänheitosta mieleen jotain tähän liittyvää, joka voisi havainnollistaa sitä meidän kuuntelijoille, niin kuin konkretisoida? Joo. Suomalainen laji, mutta otetaan saksalainen esimerkki. Tämä olympiavoittaja Thomas Röhler harjoittelussaan Jenassa, niin juuri kun hän on lähtemässä heittoon, niin valmentaja sanoi, että mitä vuoren huippua, jota näkyy siellä stadionin taustalla, kohti seuraava heitto suunnataan. Eli heittäjä Röhler lähtee liikkeelle ja siinä liikkeessä tulee. Niin, tai pikkusen tai vähän ennen että. Jolloin sen seurauksena hän joutuu mukautumaan, joutuu sopeutumaan, joutuu säätämään sitä heittoa, että siitä tulee sen suuntainen kuin mikä tehtävä hänelle on annettu.
Ja tämä, vaikka se on koko ajan keihäänheittoa, niin siellä on kuitenkin se vaihtelun elementti läsnä. Aivan, koska keihäheitossa saattaa tuulla eri stadioneilla eri paikoista ja kisan aikana saattaa tuuli muuttua tai joku muu tekee Juuri sitten, näin. niin hän on siihen valmis. Tämähän on semmoinen yksi väärin ymmärretty ulottuvuus tai väärin tulkittu, että monipuolisuus tarkoittaisi sirkus on hyvä juttu, että se on huono sana, mutta sirkustemppuilua, että ei se sitä tarkoita. Niin, että jongleerataan ja pyöräillään takaperin. Niin, yksipyöräisellä toinen silmä kiinni ja foliohattu päässä, niin ei monipuolisuus sitä, että se voi olla, etenkin kun mennään huipputasolle, niin se voi olla hyvin pieni muutos. Se voi olla ihan muutaman sentin pidempi tai lyhempi askel tai jos on joku väline, niin ammutaan kiekko pikkusen eri paikkaan. Joo. Tai heitetään kuntopallo vähän. Niin, tai heitetään vähän eri paikkaan. Aivan. Tai sivusta kuntopallon heittoja, vaikka jotain kohteita sitten muutellaan. Juuri näin. Hyvin pieniä muutoksia sitten siihen nähden. Mitä mieltä sä oot suomalaisista harjoitusolosuhteista? Onko meillä niin kuin olosuhteet kunnossa tästä monipuolisuuden näkökulmasta? Se kiinnittyy paljon lajiin, mutta yleisesti ottaen niin meidän mindsetti on ehkä pikkusen kalibroinnin tarpeessa. Just tuossa kun mainitsin Tanja Poutiaisen, niin hän sanoi, että merkittävä kehityshyppäys hänen urallaan tapahtui, kun hän alkoi tietoisesti hakeutumaan huonoihin olosuhteisiin. Että hän oli aikaisemmin hakenut aina, että rata on hyvä, ettei ole kulunut. Niin sitten hän oivalsi sen, että hän oppiikin paljon enemmän, jos hän laskee huonolla radalla. Ja jos on huonot olosuhteet, on sumua, ei tahdo nähdä, niin silloin kannattaa mennä harjoittelemaan. Ja voisi sanoa, että huonot olosuhteet on hyvät olosuhteet oppimisen kannalta. Totta kai, jos ei uimari veteen pääse, niin kyllä se sitten vähän hankalaa on. Tai hiihtäjällä ei ole lunta, mutta periaatteessa niin näiden olosuhteiden taakse ei voi mennä. Me ollaan ehkä liikaakin selitelty asioita sillä, että on huonot olosuhteet. Pakko kysyä nyt, kun täällä vieraana oot, niin lahjakkuudesta, kun puhutaan lahjakkuudesta, urheilijan lahjakkuudesta liittyen tähän monipuolisuuteen, niin minkälainen näkemys sulla on, jos me puhutaan hetki niin kuin lahjakkuudesta? Ihan ensimmäiseksi mä varoittaisin liian aikaisin lahjattoman tai lahjakkaan leiman lyömistä. Tästä on mielenkiintoisia tutkimusesimerkkejä. Belgiassa Van Dorpe ja kumppanit tutki telinevoimistelijoita. Belgia on siis naisten telinevoimistelussa on hyvä maa, ihan maailman kärkikastia. Siellä maajoukkueen voimistelijat valitaan tryout-leireillä. Tutkijat meni mukaan tämmöiselle leirille, missä tehtiin valtava määrä erilaisia testejä. Oli voimatestit, nopeustestit, oli lajinomaiset testit, liikkuvuustestit, mitattiin hengenlahjat ja selvitettiin vanhempien sosioekonominen asema ja kaikki mahdollinen. Huippuvalmentajat, ammattivalmentajat kertoi, että kenestä tulee hyvä voimistelija, ja nämä valittiin niihin valmennusryhmiin. Tutkijat pisti nämä muistiin nämä arviot ja sitten palasi asiaan muutaman vuoden päästä ja katsoi, että kenestä oikeasti oli tullut hyvä. Niin sanonnan mukaan Sokea Reettakin olisi paremmin arvioinut sen lahjakkuuden kuin nämä huippuvalmentajat. Eli sä et pysty sanomaan liian aikaisin, kuka on lahjakas ja kuka ei. Mulla on omakohtainen esimerkki, silloin kun toimin koulumaailmassa, niin Lauri Markkanen tuli urheiluluokalle, 7-luokalle 13-vuotiaana. Joo, se oli yläkoulu. Yläkouluun, niin. Niin rima väpättää vieläkin. Että jos Jyväskylän kaupunki ei olisi pistänyt rautaisirippua kunnan rajalle, että jos sinne olisi otettu Muuramen ja silloisen maalaiskunnan koululaisia tälle erikoisluokalle, niin ei Markkasella olisi ollut mitään asiaa. Hänen lahjakkuutensa ei ollut millään muotoa tunnistettavissa vielä tuossa iässä, että sitten vasta myöhemmin. Ja mä tänä päivänä
Jyväskylässä törmään ihmisiä, jotka röyhistää rintaa, että kyllähän minä näin heti, että Markkasesta tulee tähtipeluri, mutta höpö. Että ainoastaan isä Pekka Volkki-Markkanen oli se, joka usko poikansa ja kukaan muu ei ollut sitä mieltä, että tämä on mitenkään poikkeuksellinen kaveri. Tai sitten toinen esimerkki mulla oli Määttä, kaksinkertainen Stanley Cup-voittaja, niin tuli myös urheiluluokalle, ei ollut mikään ihmeen hyvä. Iso poika, vahva poika, pärjäs sillä, mutta ei mitenkään erityisen hyvä. Et vasta myöhemmin sitten puhkesi kukkaa. Hei, pysytään hetki tuossa. Minkälaista se heidän arkensa oli Markkasen ja Määtän silloin siellä yläkoulussa? Muistaakseni olitte rakentanut sinne ihan hyvän mahdollisuuden liikkua tarpeeksi. Tuossa joku aika sitten kaivelin vanhoja tiedostoja, niin löysin yhden lukujärjestyksen, minkä olin tehnyt Markkasen luokalle silloin, kun hän oli 14-vuotias. No siinä oli 19 tuntia koulupäivän aikana mahdollista harjoitella. Viikon aikana 19 tuntia? Niin. Joo. Ja eli noin 8 ja kello 16 välillä. Joo, tai 17, joo. Ja osa oli siis liikuntatunteja, osa oli kerhoja, osa oli omatoimista tekemistä. Ja no Markkasesta täytyy sanoa se, että hän ja 2 muuta 7-luokkalaista tuli mä olin silloin rehtorina kansliaan ja kysyi, että voisiko he tulla aamulla ennen koulualkua heitteleen saliin, mikä oli niin kuin julkea kysymys, koska se ei millään muotoa istunut jyväskyläläiseen toimintakulttuuriin omiin päin mennä sinne saliin. Mutta pojat oli tuttuja ja poikien isät oli mulle kaikki tuttuja. Siinä oli Laurin lisäksi Eero Äbi ja Semi Laine. Niin olin poikien isien kanssa yhteydessä ja sovittiin, että pojat saa tulla, että mä en ole käräjillä sitten syytettynä, jos nilkka nyrjähtää siellä. Ja sitten mä sanoin siivoojille, jotka myös mussutti vastaan, että jos tämmöisiä ukkoja oven takana, niin te päästätte ne saliin. Ja kun Suomessahan peruskoulun rehtorilla on enemmän valtaa kuin Pohjois-Korean johtajalla, että se tekee mitä huvittaa. Niin eihän siinä muu auttanut. Pojat oli siellä ja ei nyt joka aamu, mutta useana aamuna 5:30, niin herrat oli heittelee koripalloa siellä koulun salissa. Mutta mä itse ajattelin sen asian silloin niin, että Lauri sai ihan tarpeeksi koripallon honsussa. Siellä oli Laineen Jari ja Helimäen Enskä ja näitä kavereita valmentajina, Tristan Fey, niin heidän kanssaan keskusteltiin, että ei ne tarvitse enempää lajiharjoittelua, että ei liikuntatunneilla tarvii Laurin pelata koripalloa. Meitähän kiinnostaa suunnilleen nämä määrät, että mitä ne oli. Ne oli 3-14-vuotiaita silloin, tai Markkanen oli, niin monta kertaa viikosta ja monta tuntia, muistatko yhtään? Niillä oli koripalloon. Kyllä niin päivittäin oli ja useina päivinä oli 2 harjoitusta. Joo. Mutta että me tuotiin se monipuolisuus sitten liikuntatunnilla. Ja hänellä oli siis lähtökohtaisesti jo vähintään 4 tuntia viikossa koululiikuntaa, oli urheiluluokan tunnit ja sitten oli nämä pakolliset liikuntatunnit plus valinnaiset päälle. Ja siellä ei juuri koskaan pelattu koripalloa. Ja sitten jos pelattiin koripalloa, niin mä otin Laurilta oikean käden pois. Mä sanoin, että sä saat koskea ainoastaan vasurilla palloon. Että jos sä kosket oikealla palloon, niin se on vastustajan pallonhallinta heti. Ja hänhän väitti vastaan ja sanoi, että hän ei tule elämässään vasenta kättä tarvitsemaan, että on ihan hölmöä, mutta niin tai näin toimittiin. Ja sitten siellä oli jääkiekkoilijoita samassa ryhmässä, niin mä sanoin niille, että ajakaa Lauria. Mutta älkää ajako niin, että se loukkaa itsensä, mutta ajakaa sille, että tulee kovuutta. Ja sitten hän joutui kestämään niitä kontakteja. Ja me tehtiin paljon kehonhallintaa, tehtiin paljon koordinaatiota, tehtiin paljon havaintomotoriikkaa. Ja itse asiassa oikeastaan tämä tarina alkoi Olli Määtän kanssa, joka on muutaman vuoden Lauria vanhempi. Niin sama juttu, että siellä olisi ollut aamujäät ja Jypi olisi tarjonnut harjoittelumahdollisuutta, mutta siellä oli Palsalammikko oli Jypissä silloin junioreissa valmennuspäällikkönä, niin sovittiin tai todettiin, että ei se tarvitse jääkiekkoa
että se tarvitsee jotain muuta tekemistä. Ja me tehtiin just, esimerkiksi havaintomotoriikkaa tehtiin paljon. Mä muistan elävästi, kun mä piirsin koulun palloihin numeroita ja kirjaimia. Ja sitten heitin pallon Ollille, jonka tehtävänä oli nopeasti kertoa mulle ääneen, että mikä kirjain siinä pallossa lukee. Ja eihän se ressukkani nähnyt ollenkaan. Se joutui ottaa pallon käteen ja sitten siinä niin kuin tavaamaan, että mitä siinä lukee. Ja poika sisuntui siitä niin paljon, että rupesi treenaamaan sitä. Ja ysiluokalla niin ihan sama, vaikka mä heitin nurkan takaa kierteellä sen pallon, niin hän pystyi saman tien sanomaan, mitä siinä lukee. Ja nyt sitten vuosien päästä, kun on herraa nähnyt, kun hän on Jyväskylässä kesät ja harjoittelee Jyväskylässä, niin hän sanoi, että ne siirtyi jäälle. Tämä äsken mainittu siirtovaikutus toimi, että kun hän oppi lukemaan niitä kirjaimia pallosta, niin hän oppi näkemään myös sitä jääkiekkopeliä. Niitä ollaan ennakoimaan tilanteita. Ennakoimaan tilanteita ja käyttämään tarkkaa näköä, ääreisnäköä ja tämän tyyppisiä asioita. Eli tuotiin tässä esimerkissä, tai näissä esimerkkeissä, niin se monipuolisuus saatiin koululiikunnan kautta. Ja jos meillä olisikin enemmän sitä koululiikuntaa, jos meillä olisi enemmän tämmöisiä ratkaisuja, niin kuin mitä onnistuttiin silloin tekemään, niin tämä maailma olisi parempi paikka. Varmasti myös sellaisille, jotka eivät edes tavoittele mitään huippu-urheilijan uraa. Juuri näin. Jean Cottehan, maailman tunnetuin liikuntasosiologi, on piirtänyt näitä malleja urheilijan poluista ja hänellä on yksi malli, on tämä varhaisen erikoistumisen spesifisyyden polku, jossa ruvetaan tekemään sitä omaa lajia hyvin aikaisin ja tehdään vain ja ainoastaan omaa lajia. Ja sitten on tämmöinen monipuolisuuden polku, jossa kokeillaan eri lajeja ja viedään useita lajeja rinnakkain, kunnes sitten panostetaan yhteen lajiin. Ja kolmas on harrastajan polku, joka on hyvin samanlainen tämän monipuolisuuden polun kanssa, että jos tehdään monipuolisesti asioita, niin silloin todennäköisyys sille, että se liikuntaharrastus kestää koko elinkaaren, niin on suurempi. Niin varmasti siitä ihminen nauttii siitä, mitä nauttii tekee. enemmän ja viihtyvyys on suurempaa ja sitten myös tämmöinen terveydellinen ulottuvuus, että kun on monipuolinen kuormitus, niin silloin näitä vaivoja on kenties vähemmän. Palataan tätä loppua kohden ehkä takaisin tuohon monipuolisuuteen ja sen haasteeseen. Jos ajatellaan niin kuin yksittäisiä valmentajia eri lajeissa, meillä on 80 000 suunnilleen valmentajaa tai ohjaajaa Suomessa. Suurin heistä tekee otopohjalta hommia, mutta näistäkin suurin osa alle 19-vuotiaiden kanssa toimii. Ja todella harva Suomessa on itse asiassa semmoinen ihan huippu ammattivalmentaja. Niin miten sä näet, miten me voitaisiin saada sitä tietoutta tästä, mistä me ollaan nyt puhuttu, joka on tutkittua tietoa, että ei tässä nyt ihan mutulla Sami Kalaja näitä asioita kerro, vaan ihan niin kuin tietoon pohjautuvaa, niin miten me saataisiin sitä ikään kuin tuonne ruohonjuuritasolle ja kentille ja saleihin, jossa nyt olisi aika tärkeää, että nämä meidän valmentajat sais vietyä eteenpäin tätä monipuolisuuden sanaa. Joo, musta tämä pitäisi uusia tämä seuratoiminnan rahoitusmekanismi. Nythän raha tulee määrästä. Mitä enemmän sulla on harrastajia seurassa, sitä enemmän saat rahaa. Ja nyt jos ne lähtee ne sun harrastajat toiseen seuraan kokeilemaan tai harrastamaan, niin saattaa olla, että ne on pois sulta sitten. Ja sillä jotenkin meidän pitäisi pystyä palkitsemaan semmoisesta monilajisuudesta kautta monipuolisuudesta. Meillä on Jyväskylässä nyt yksi kokeilu, mikä on hyvin mielenkiintoinen, missä on useita urheiluseuroja. Urheiluakatemia on siinä koordinaattorina. Ja siinä on 3.–6.-luokkalaiset nuoret urheiluseura-harrastajat on osallistujia. Ja niillä on 2 viikossa harjoitukset, jossa ensimmäinen tunti on omaa lajia oman valmentajan kanssa ja sitten toinen tunti on jotain toista lajia, jossa on sen toisen lajin valmentaja, mutta se oman lajin valmentaja kulkee matkassa, että se altistuu myös sille toiselle lajille. Ja
siellä on jääkiekkoa ja on jalkapalloa ja sit on, mitä ne harrastaa, on painia, on voimistelua, on uintia. Et ihan hyvä kattaus. Ja ne on meillä kokenut mahalaskun tämmöiset toisen lajin kokeilut. Ja jotenkin mä luulen, että tässä nyt ollaan viisastenkiven äärellä, kun ne menee sen oman lajin harjoituksiin. Ne rakastaa sitä jalkapalloa, ne menee futistreeneihin ja sitten ne futistreenit vaan jatkuu sillä painilla tai voimistelulla. Et se ei ole niin hankala asia kuin vaikka futarin lähteä sitten erikseen painireeneihin. Et aika näyttää, kuinka hyvin tässä onnistutaan, mutta ainakin nuo ensikokemukset on ihan rohkaisevia. Kuulostaa mielenkiintoiselta ja mielenkiintoista kuulla, mitä tuloksia tämmöisestä kokeilusta saadaan ja ehkä sitä voi sitten laajentaa myös muualle. Ennen kuin lopetetaan, niin olisi kiva antaa kuuntelijoille, niille valmentelijoille, jotka kuunnellut tätä hyvin mielenkiintoista jaksoa, niin kuin jotain konkreettisia vinkkejä. Et nyt kun ne on innostunut toivottavasti tästä monipuolisuuden aiheesta entistä enemmän, niin mitkä olisi sun semmoista 3 konkreettista asiaa, että jos mä nyt teen tässä seuraavassa harjoituksessa tai seuraavan viikon aikana, niin ainakin niillä pääsen liikkeelle ja teen oikeita asioita. Joo, eka liittyy alkulämmittelyyn. Harjoituksethan alkaa aina alkulämmittelyllä. Saksassa tehtiin tutkimus, jossa eliittiurheilijat teki rutiininomaisen alkulämmittelyn. Ne teki ihan by the book ohjatun alkulämmittelyn, joka oli kerta toisensa jälkeen aina samanlainen. Tutkijat laittoi piuhat kiinni päähän ja lihaksi ja katsoi, mitä tapahtuu, niin urheilijan tila, fyysis-psyykkinen tila oli sama kuin pienellä lapsella, jota isä tai äiti yrittää saada illalla nukkumaan. Ja nyt ymmärretään, että sehän ei ole optimaalinen tila etenkään oppimiselle. Niin mun ensimmäinen vinkki on se, että jokainen alkulämmittely pikkusen eri lailla. Aina jotain vaihtuvia elementtejä siinä. Alkulämmittelyllä on tietysti tietyt tavoitteet. Kehon lämpötila pitää saada nostettua, nivelten liikelaajuudet avattua, että ne tulee siellä toteutua. Mutta että miten näihin päästään, niin sitten joka kerta eri tavalla. Meillä oli Heinz-Dieter Schulzen aikaan 17 eri protokollaa alkulämmittelyyn ja niitä randomina sitten toteutettiin. Että se ei mene silleen, että sä tiedät just, mitä tulee tapahtumaan. Sitten toinen liittyy näihin harjoitteisiin, että olisi hyvä, jos edes kerran viikossa olisi joku uusi harjoite. Kerran sitouduin tyhmyksissäni lainausmerkeissä niin rakentamaan 6 kuukauden voimaharjoittelujakson Swimming Jyväskylän uimareille siten, että ne kävi salilla 3 kertaa viikossa ja ei ollut 2 samanlaista saliharjoitusta. Ja idea tähän tuli Peter van den Hogenbandilta, hollantilaiselta olympiavoittaja maailmanmestari uimarilta, jolla ei koskaan ikinä milloinkaan ollut 2 samanlaista harjoitusta. Ei uintiharjoitusta, ei oheisharjoitusta, ei mitään. Niin me tehtiin sitten, se oli itselle aika työläs, kun siinä piti kuitenkin olla joku järki, että se ei voinut olla sitä pelleilyä, vaan se piti olla hyödyllinen harjoitus, mutta kuitenkin erilainen. Ja ne uimarit otti kuin joulua aina, että mitä nyt tulee. Ja saavutettiin seurahistorian parhaat tulokset. Toki siinä nyt oli muutakin. Marko Malvelan uintivalmennus varmasti merkittävin tekijä, mutta ei se nyt haitannutkaan, että tehtiin aina erilainen saliharjoitus. Eli jos pystyisi jonkun uuden elementin tuomaan kerran viikossa, niin uskon, että piristäisi kummasti sitä harjoittelua. Sitten 3. vinkki liittyy valmentajien omaan hyvinvointiin. Ihmisellä on aivoissa harmaata ainetta, jonka määrä ja tiheys vaikuttaa urheilulliseen suorituskykyyn, kognitiiviseen suorituskykyyn, musiikilliseen suorituskykyyn, pitkäkestoiseen muistiin, Alzheimerin tautiin, YMS. Sen jälkeen, kun ihminen täyttää 8 vuotta, niin tämä harmaa aine alkaa vähenemään ja ohenemaan. Ja se on yhtä alamäkeä siitä eteenpäin.
paitsi jos ihminen opettelee uusia taitoja. Silloin taklataan näitä ikääntymisen haittavaikutuksia. Ja tämä toimii kaiken ikäisillä. Näitä positiivisia uusien asioiden opettelun vaikutuksia on aivotutkimus löytänyt jopa 100-vuotiailla. Että ei ole koskaan liian myöhäistä. Ja se voi olla jonglööraamista, tai se voi olla sitä, että lounaspöydässä laittaakin haarukan oikeaan käteen ja veitsen vasempaan käteen. Tai se voi olla sitä, että aamulla kun nousee pyörän selkään, niin nousee pyörän oikealta puolen, kun se pyörän jalka on aina vasemmalla puolen. Ja tällä tavalla tekee joitain asioita eri tavalla kuin on ennen tehnyt. Niin silloin tapahtuu positiivisia asioita päänupissa ja aivojen ja sitä kautta koko kehon hyvinvointi paranee. Hei, kiitos mainiosta vinkkeistä ja erinomaisesta keskustelusta ja vierailusta, Sami Kalaja. Kiitoksia.